on luennon 6 toisen osan aika. Aiheena edelleen tarjonta- ja käyttötaulukot sekä panostuotostaulukot. Ostajahintainen käyttötaulukko muunnetaan perushintaiseksi tuoteryhmä- ja käyttökohtaisesti vähentämällä ostajahintaisista arvoista kaupan ja kuljetuksen lisät sekä tuoteverot miinus tuotetukipalkkiot. Ja tässä nähdään perushinnan ja ostajan hinnan välinen yhteys. Eli perushinta on ostajan hinta miinus tuoteverot plus tuotetukipalkkiot miinus kaupan lisät miinus kuljetuksen lisät. Esimerkki yhden tuotteen hinnanmuodostuksesta. Kyseessä tuote 192021 moottoribensiini, joka on laskentatason tuote. Ja tässä nähdään kotitalouksien kulutusmenojen arvo miljoonina euroina moottoribensiinille. Jos lähdetään tuolta alhaalta ostajan hinnasta, nähdään, että kotitaloudet ovat ostaneet bensaa 2,8 miljardin euron edestä. Ja tähän ostajan hintaan sisältyy arvonlisäveroa 532 miljoonaa euroa, joka tulee 24% arvonlisäverokannasta, joka tässä tapauksessa on vähennyskelvoton. Ja edelleen meillä on kaupan lisät, eli tukku- ja vähittäiskaupan myyntikatteet, joiden arvo on 260 miljoonaa euroa, ja nähdään, että se on ostajahintaisesta arvosta vajat 10%. Ja tuotetukipalkkioita ei sisälly kotitalouksien kulutusmenoihin moottoribensiinissä. Ja lopuksi ostajan hintaan sisältyy erilaisia tuoteveroja, pääosin polttoaineveroa 909 miljoonan euron edestä. Ja kun lähdetään ostajahinnasta perushintaan, niin nähdään, että hinnanmuodostus on reilusti yli puolet koko ostajan hinnasta. Eli verot ja kaupan lisät ovat yhteensä huomattavasti suuremmat kuin perushintainen arvo. Tässä nähdään tuoteverot miinus tuotetukipalkkiot käyttömatriisi. Ja taulukosta nähdään, miten tuoteverot miinus tuotetukipalkkiot sisältyvät ostajahintaisiin arvoihin tuotetasolla ja käyttöluokittain. Jos katsotaan tuoteverot miinus tuotetukipalkkioiden kokonaissummaa, nähdään, että vuositasolla summa on 26 miljardia euroa. Ja edelleen, jos katsotaan käyttöluokittaisia tietoja, niin nähdään, että suurin osa tuoteveroista miinus tuotetukipalkkioista kohdistuu kulutusmenoihin ja siellä kotitalouksien kulutusmenoihin. Ja tuoteveroista suurin osa on arvonlisäveroa, jonka arvo on noin 17 miljardia euroa. Ja erilaiset valmisteverot, niiden arvo on noin 10 miljardia euroa ja tuontitullien arvo alle 200 miljoonaa euroa vuodessa. Ja tuotetukipalkkioiden arvo oli noin 700 miljoonaa euroa vuodessa. Ja vastaavasti voidaan nähdä, katsoa toimialojen välituotekäyttöihin sisältyvät tuoteverot miinus tuotetukipalkkiot. Ja nähdään, että esimerkiksi teollisuudessa yhteensä arvo on verrattain pieni, mikä tarkoittaa sitä, että teollisuudessa yritykset ovat arvonlisäverovelvollisia, jolloin ne pystyvät vähentämään välituotekäytöstään arvonlisäveron. Ja nämä arvot, mitä täällä nyt on, esimerkiksi teollisuustuotteissa on erilaisia valmisteveroja tuotteisiin liittyviä. Ja miinusmerkkiset arvot osoittavat sen, että tuotteeseen sisältyy tietyssä käytössä enemmän tuotetukipalkkioita kuin tuoteveroja. Teollisuudessa, varsinkin elintarviketeollisuudessa, on paljon maatalouden tuotteita välituotekäytössä, joihin sisältyy tuotetukipalkkioita.
Ja siirryttäessä ostajahinnasta perushintaan tuoteverot vähennetään tuotteiden arvosta ja tuotetukipalkkiot lisätään tuotteiden arvoon. Ja sitten meillä on vastaava käyttömatriisi kaupan ja kuljetuksen lisille. Ja nähdään, että kokonaistasolla kaupan ja kuljetuksen lisien arvot sisältyvät tavaroihin, eli teollisuustuotteisiin ja alkutuotannon tuotteisiin. Ja niiden yhteenlaskettu arvo on 28 miljardia euroa. Ja siirryttäessä ostajan hintaisesta käytöstä perushintaiseen käyttöön, kaupan ja kuljetuksen lisät vähennetään tavaroiden arvosta ja ne lisätään kaupan ja kuljetuksen palveluihin. Eli nähdään, että sarakesuunnassa tavaroihin liittyvät kaupan ja kuljetuksen lisät ovat plusmerkkisiä ja vastaavasti palveluihin liittyvät kaupan ja kuljetuksen lisät ovat miinusmerkkisiä, mikä tarkoittaa sitä, että siirryttäessä perushintaan kaupan ja kuljetuksen lisät lisätään kaupan ja tavarankuljetuspalvelujen perushintaiseen arvoon. Ja tässä meillä on perushintainen käyttötaulukko, joka on saatu, kun ostajahintaisista käyttötaulukon tiedoista on vähennetty edellä nähdyt tuoteverot miinus tuotetukipalkkioiden käyttömatriisin arvot sekä kaupan ja kuljetusten lisien käyttömatriisin arvot. Rakenteeltaan perushintainen käyttötaulukko on samanlainen kuin ostajahintainen käyttötaulukko sillä erotuksella, että meillä on täällä omana rivinään toimialoittain tuoteverot miinus tuotetukipalkkiot. Mutta esimerkiksi kaikki tuotostiedot, ostajahintaiset välikäyttötiedot ja arvonlisäyksen komponentit, kaikki ovat samoja kuin ostajan hintaisessa käyttötaulukossa. Tarkastellaan seuraavaksi kansantalouden tasapainoa tarjonta- ja käyttötaulukoissa. Tarjonta- ja käyttötaulukoiden välillä pätee kaksi identiteettiä. Tarjonta yhteensä tuotteittain perushintaan on yhtä suuri kuin käyttö yhteensä tuotteittain perushintaan. Ja tässä me nähdään edellisistä taulukoista, eli perushintaisesta tarjontataulukosta ja perushintaisesta käyttötaulukosta otetut sarakkeet, joissa toisessa on tarjonta yhteensä perushintaan ja toisessa käyttö yhteensä perushintaan. Ja nähdään, että joka tuotteen tasolla vallitsee tasapaino, eli tarjonta yhteensä perushintaan on yhtä suuri kuin käyttö yhteensä perushintaan. Tarjonta- ja käyttötauluihin liittyvä toinen identiteetti sanoo, että tuotos toimialoittain on yhtä suuri kuin panos toimialoittain. Ja panos toimialoittain on sama kuin välituotekäyttö plus arvonlisäys toimialoittain. Ja näiden kahden identiteetin ollessa voimassa saadaan täsmälleen sama bruttokansantuote markkinahintaan kolmella eri tavalla. Eli tuotantolähestymistavalla, tulolähestymistavalla ja loppukäyttölähestymistavalla. Ja tässä nähdään, että edellä esitetyistä taulukoista poimitut arvot. Ja näillä pystytään numeerisesti todistamaan, että kun molemmat identiteetit on voimassa, bruttokansantuotteeksi saadaan 188,7 miljardia euroa. Eli yhteenvetona tarjonta- ja käyttötaulukoista nähdään, että tarjontataulukko sisältää tuotoksen toimialoittain ja tuonnin tuotteittain. Ja vastaavasti käyttötaulukko sisältää välituotekäytön toimialoittain, kulutusmenot, pääoman bruttomuodostuksen ja viennin tuotteittain. Ja lähtötilanteessa tarjontatiedot arvotetaan perushintaan ja käyttötiedot ostajan hintaan. Ja
kaupan ja kuljetuksen lisien ja tuoteverot miinus tuotetukipalkkio matriisien avulla ostajahintaiset käyttötiedot muunnetaan perushintaisiksi, jolloin saadaan tarjonta ja käyttö tuotteittain saman hintakäsitteen mukaan arvotettua. Ja vielä muistutuksena, että perushinta on sama kuin ostajan hinta miinus tuoteverot plus tuotetukipalkkiot miinus kaupan lisät miinus kuljetuksen lisät. Siirrytään tarkastelemaan panos- ja tuotostaulukoita. Perushintaisesta tarjontataulukosta ja perushintaisesta kotimaisen tuotoksen käyttötaulukoista johdetaan markkinaosuusoletusta käyttäen symmetrinen panostuotostaulukko, joka on muodoltaan toimiala kertaa toimiala ja perusrakenteeltaan samanlainen kuin käyttötaulukko. Markkinaosuusoletuksen mukaan jokaisella tuotteella on oma tietty markkinaosuutensa riippumatta siitä, millä toimialalla se on tuotettu. Se, miten tarjonta- ja käyttötaulukkoiden tiedot muutetaan panostuotostaulukoksi, voidaan ilmaista lyhyesti siten, että tarjontataulukoissa toimialojen sivutuotteet siirretään päätuotteelle. Esimerkiksi alkutuotannossa teollisuustuotteet siirretään alkutuotannon tuotteelle ja päätuotteesta tehdään tuotetta vastaava toimiala. Ja tarjontataulukosta lasketuilla tuoteosuuksilla korjataan käyttötaulukkoa. Ja tuoteriveistä tehdään toimialan rivejä. Ja tässä nähdään panostuotostaulukko perushintaan kotimaiselle tuotokselle. Ja nähdään, että panostuotostaulukko on samanmuotoinen kuin käyttötaulukko, mutta nyt riveillä tuotteiden sijaan meillä on toimialat, eli täsmälleen samat toimialat kuin täällä sarakkeella. Ja rivisuunnassa voidaan lukea, miten alkutuotannon tuotos, joka on yhteensä vajaat 9,4 miljardia euroa, nähdään täällä rivisummana oikealla, ja sitten toisaalta täällä perushintaisen tuotoksen arvona, sama arvo. Eli rivisuunnassa voidaan nähdä, miten esimerkiksi alkutuotannon tuotos jakaantuu eri toimialojen välituotekäyttöön ja edelleen kulutusmenoihin, pääoman bruttomuodostukseen ja vientiin. Ja vastaavasti sarakesuunnassa nähdään, miten esimerkiksi toimialojen välituotekäyttö, miten kukin toimiala käyttää muiden toimialojen tuotosta panoksinaan. Vastaavasti nähdään kulutusmenojen, pääoman bruttomuodostuksen viennin eri toimialoilta tulevat panokset. Panostuotostaulukot ja niistä johdetut analyysitaulukot ovat tärkeä taloudellisen analyysin väline sekä edellytys suorien ja välillisten vaikutusten laskemiseksi. Panostuotostaulukoista johdettuja analyysitaulukoita ovat panoskertoimet, käänteismatriisit sekä työpanos- ja työpanoskertoimet. Panoskerroin taulukossa kerroin osoittaa, kuinka paljon kunkin rivin osoittaman toimialan tuotosta tarvitaan lisättäessä sarakkeen osoittaman toimialan tuotosta 1 miljoonalla eurolla. Eli tässä on nyt julkistustaulukosta otettu yksi toimiala, elintarviketeollisuus. Ja nähdään, että esimerkiksi jos elintarviketeollisuustoimialan tuotos kasvaa 1 miljoonalla eurolla, niin maatalous- ja metsätaloustoimialan tuotoksen on kasvettava 209 000 euroa. Eli tämä on suora välitön vaikutus elintarviketeollisuuden toimialan tuotoksen kasvaessa 1 miljoonalla eurolla. Sen vaikutus maatalous- ja metsästystoimialaan ja sitten vastaavasti muihin tässä poimittuihin toimialoihin.
käänteismatriisi taulukko. Sen kerroin osoittaa, kuinka paljon kunkin rivin osoittaman toimialan tuotosta tarvitaan lisättäessä sarakkeen osoittaman toimialan tuotoksen loppukäyttöä 1 miljoonalla eurolla, kun otetaan huomioon sekä välittömät että välilliset vaikutukset. Ja loppukäytöllä tarkoitetaan kulutusmenoja, pääoman bruttomuodostusta ja vientiä. Esimerkiksi jos elintarviketeollisuus toimialan vienti kasvaa 1 miljoonalla eurolla, niin elintarviketeollisuuden tuotos kasvaa 1,25 miljoonalla eurolla, josta välitön vaikutus on 1 miljoona euroa ja välillinen vaikutus on 250 000 euroa. Elintarviketeollisuuden tuotannon kasvaessa toimiala lisää välituotekäytön panoksien käyttöä, eli muiden toimialojen tuottamien palvelujen tavaroita ja palveluita. Ja edelleen, kun muiden toimialojen tuotos kasvaa näin, niin kasvu lisää muiden toimialojen, mukaan lukien elintarviketeollisuuden, tuotosten kysyntään välituotekäytön kautta. Ja vastaavasti tässä nyt nähdään, kun vienti kasvaa esimerkiksi 1 miljoonalla eurolla, niin maatalouden ja metsästystoimialan tuotos kasvaa 324 000 eurolla. Työpanos ja työpanoskerroin taulukossa esitetään toimialoittain työlliset tehdyt työtunnit ja tuotostoimialoittain. Välittömien vaikutusten kertoimet osoittavat toimialan työllisten ja työtuntien määrän kasvun toimialan tuotoksen kasvaessa 1 miljoonalla eurolla. Ja kokonaisvaikutusten kertoimet osoittavat toimialan tuotteiden loppukäytössä tapahtuvan 1 000 000 euron suuruisen lisäyksen kokonaisvaikutukset työllisten ja työtuntien määrään koko kansantaloudessa. Esimerkiksi jos tarkastellaan nyt taas elintarviketeollisuutta, eli jos toimialan tuotos kasvaa 1 miljoonalla eurolla, niin suorat työllisyysvaikutukset ovat 3 henkeä. Eli 1 miljoonan euron tuotos vaatii 3 lisähenkilön työpanosta elintarviketeollisuudessa. Ja tämä on suora vaikutus. Mutta jos otetaan huomioon suorat ja välilliset vaikutukset yhdessä, niin nähdään, että kun elintarviketeollisuuden loppukäyttö kasvaa 1 miljoonalla eurolla, esimerkiksi vienti kasvaa 1 miljoonan euron verran, niin työllisyysvaikutukset koko kansantalouteen ja kaikkiin toimialoihin on yhteensä 15 henkeä. Lyhyesti tarjonta- ja käyttötaulukoiden laadinnassa käytettävien tuotetietojen lähteistä. Merkittävimmät tuotetietojen lähteet, jos ajatellaan tietojen määrää, arvoa ja ehkä yksityiskohtaisuutta, niin näitä lähteitä ovat ulkomaankauppatilastot, eli tullin tavaratuonti- ja vientitiedot, jotka on hyvin yksityiskohtaisella tasolla, 6 000 nimikkeen tasolla. Ja vastaavasti meillä on teollisuuden hyödyketilaston tiedot, joka käsittää teollisuus, toimialojen tuotanto- ja raaka-ainetiedot. Ja ehkä hyvin merkittävä tilasto on rakennetilasto, yritysrekisteri, jossa on yrityspuolen tuotos- ja välituotekäytöt erikseen noin 20 tuoteryhmän tasolla. Eli erittäin kattava aineisto. Ja voi sanoa, että tarjonta- ja käyttötaulukon laadinta edellyttää rakennetilaston tietoja. Ja luennon lopuksi hieman tarjonta- ja käyttötaulujen ja panostuotostaulukoiden laadinnasta ja julkistamisesta. Meillä on laadintaprosessissa 182 toimialaa, 836 tuoteryhmää. Ja tarjonta- ja käyttötaulukot ja panostuotostaulukot julkaistaan normaalisti 2 vuotta tarkastelevan vuoden päättymisen jälkeen, mutta tällä hetkellä me ollaan noin vuoden normaali aikataulusta myöhässä.
siksi, että meillä on ollut tilinpidon uudistusprojekteja ja aikasarjakorjauksia, jotka on viivästyttäneet tarjonta- ja käyttötaulukoiden panostuotostaulukoiden laadintaa. Ja julkaistavat taulukot julkaistaan siis 64 tuotteen ja 64 toimialan tarkkuudella, kun on kyse tarjonta- ja käyttötaulukoista, ja panostuotostaulukot julkaistaan 64 toimialan ja 64 toimialan tarkkuudella. Tarjonta- ja käyttötaulukoiden sekä panostuotostaulukoiden tietoja on saatavina myös julkistustasoa tarkemmalla toimiala- ja tuotetasalla edellyttäen, että tiedonantajien tuotesuojaa ei rikota.